Ystävät, kevennyspaikalla ajetaan tänään historiakatsaus, jonka sisältöä minä en tunne, ei kollegani liene tässä vieressä, mutta sen me tiedämme, että ainakin henkilökohtaisessa historiankirjoituksessa tämä on merkittävä dokumentti. Seuraatteko te 10 uutisia? Joo, kyllä. Onko teillä siellä, kenelläkään tästä herrasta siellä jokin lempiankkuri tai lempiankkuripari? Kaskelan jää eläkkeelle. Yhdeksäs päivää. Se on hyvä kyllä. Se oli hyvä. Mikä hänessä on erityisen hyvä? Tuleeko mieleen? Se on monipuolinen. Hyvä lukija ainakin. Vanhan oikeus joutui tänään tilan puutteen. Kaikin puolin. Viksu nainen vielä. Ihan mun mielestä on positiivista nähdä, että niin kuin nainen on tehnyt tämmöisen niin kuin hyvän ja arvostettavan uran uutistoimituksessa. Leena Kaskela ja sitten tämä Ulpo Martikainen. Ne on kaikista parhaita. Ne on kaikista parhaita. Uutisankkureita. Siinä synkkää hyvin yhteen. Startti tapahtui iltapäivällä kaulitsemisella ja rypytyksellä ja tänään oli sitten koossa vuorokauden urakan jälkeen 3500 paistettua ja voissa kasteltua piirakkaa. Urpo on luvannut paistaa saman määrän sitten miesten päivänä, joka on aika hieno juttu. Näkemiin. Näkemiin. Mitä hän on pärjännyt Urpon kanssa nämä vuodet? Erittäin hyvin. Urpohan ei ole mikään helppo mies. No ei. Minusta erittäin hyvin. No onhan siinä se väittely. Siinä se mä pidän, kun väittelystä aina pitää olla. Kyllä, kyllä. Joo. Portugalissa, Lissabonissa ja muuan linnunpitäjä opettanut tipunsa nostamaan juoman vetensä pikkuämpärillä ja ketjulla suoraan omasta kaivosta. Mikä lintu? En tiedä, mutta osasi enemmän kuin moni mies. Tikli. Nyt kun Leena jää eläkkeelle, niin olisiko teillä mitään terveisiä hänelle? Kyllä. No, kyllä. Lähettäkääpäs nyt. Voitte tulla suoraan vaikka kameraan. Ja kaunista terveisiä. Elä pitkä. No, koita kestää ilman Urpoa, että kyllä se elämä on eläkkeelläkin jäljellä. Ja sopii ottaa mallia, miten iso ei sorra pienempää. Ja niin mekin täällä yritämme elää, niin kuin kissa ja koira. Siis aika epäselvä ilmas. Me on ilmeisesti pärjätty keskenämme. Kyllä ollaan. Tässä vaiheessa pitää välittää sekä näiden katsojien että omat kiitokset sinulle näistä vuosikymmenistä uutistyössä, josta voi sanoa, että uutiset on ollut mitä tahansa välillä. Kyllä sä oot tehnyt aina pikkusen paremmiksi. Sä saat lopultakin mut sanottavaksi. 22 vuoden jälkeen. Mut sen verran haluan vielä sanoa, että toivotan teille hyvät katsojat edelleenkin miellyttäviä hetkiä MTV:n uutisten seurassa. Näkemiin. Hyvä lähetys, Leena ja Upi. Siis ihan nappihan tää meni. Yes. Poikkeuksellisesti. Melkein Eppu Normaali sanoi, että voi kuinka me sinua kaivataan. Niin. Kiitos. Kiitoksia. Kiitos Leena kaikesta. Ja mä haluan vielä sanoa tässä sen, että me lupaamme täällä uutistoimituksessa jatkaa sitä hyvää ja luotettavaa uutislinjaa, jonka luomisessa ja kehittämisessä sä oot kaikkina näinä vuosina ollut yksi erittäin tärkeä tekijä. Kiitos. Mä tässä tätä loppua, niin mä alkoin jo huolestuttaa, että pärjätteeksi. No se on siinä ja siinä. Niin. Iso aukko tulee. Iso aukko tulee. Kiitoksia. Me tulee hirveästi ikävä sua, että muistut tulla käymään ja anna palautetta rouva Espoosta. Eläkeläisellä. Joo. Kiitoksia. Kiitoksia. Niin se upi heti. Tässä. Palataan sua. Kiitoksia. No niin, seuraava. Kiitoksia. Meille. Olisipa jää letkuissakin. Meille nuri. Niin. Miehet rakoivat. Hyvä jatkoa. Kiitoksia. Kiitoksia. Kuitenkaan ihan rollaattoria vielä ajatellaan. No niin, hyviä jatkoja.